Morjesta vaan ja tervetuloa taas katsomaan tätä mun ikuisuusprojektin edistymistä. Ja tälle videolle olisikin tarkoitus saada sitä sitten vähän niin kuin maalattua. Eli se pohja, mihinkä on nyt peltityöt tehty, niin se hioo ekana niin kuin maalaus valmiiksi. Ja sen jälkeen siihen ruiskutetaan epoksi. Ja että niin kuin varmasti saisi siitä niin kuin mahdollisimman kestävän. Sen jälkeen siihen laitetaan saumakitit joka saumaan. Ja sen jälkeen semmoinen röpömassa. Siihen tulee semmoinen kaksikomponenttinen 3M tuote. Kaikki olisi halunnut, että mä vedän sinne sen Raptorin, mutta mä en oikein tiedä, kun mä en ole semmoista vielä käyttänyt, eikä niistä nyt kokemuksia hirveästi muutenkaan ole. Mä vedän nyt ihan tommosen perinteisen sitten. Ja sitten siihen vedetään värit suoraan niskaa. Akryyliväri. Että kaikki vaiheet tehdään tollain niin kuin yhteen pötköön, ettei tarvi välissä hioa. Ei sitä kukaan jaksa tuommoista auton pohjaa ruveta hankaan moneen kertaan. Ja se on kuitenkin auton pohja, ettei se nyt ole niin tarkka siitä, kunhan siellä väriä on ja väri pysyy kiinni. Mitähän muuta? Ei kai siinä. Kun aletaan tekemään ja toivottavasti jaksatte katsella. Sitten olisi rälläköity kaikki isoimmat pois ja nyt ennen kuin hiotaan sitä loppuun, niin tosta vedetään pensselillä vähän happaria, tuommoista ohkasta lirua kaikkiin noihin väleihin oikein sillä, että se ui sinne. Siellä on kyllä se hitsausväri välissä, mutta saisi edes niihin kohtiin sitten pikkusen, mitkä on palanut kun on hitsannut. Niin menisi sinne väliin eikä rupeisi sieltä sitten ruostuu. Tällä ei vaan uitetaan noi välit täyteen. Tää on aika ohkasta tavaraa ja tällä pitäisi olla tosi hyvä ruosteenesto ominaisuus. Mutta yritetään edes tehdä siitä sillä lailla, että siellä ei olisi paljasta peltiä missään välissä. Ei muuta kuin sutima.
ne olisi sudittu. Ja aika hyvin se onnistui sillä lailla, että kun uitti, niin täältä niin kuin näkee, että se on mennyt tonne väliin. Väliin aika hyvinkin. Se oikein niin kuin tuolla ui tuolla välissä. Että saattaa jopa oikeesti estää jotain, että mutta se saa nyt siinä kuivaa ja sen jälkeen epäkeskolla ja karhun kielellä koko pohja läpi ja vielä noita maalipärseet sitä helvettiin ja jos siellä jotain muuta terävää on, niin sen jälkeen epoksia pintaa.
hiomiset olisi tehty ja muutenkin valmistelut. Vähän laitoin paperia tonne. En nyt sen takia, että suojaisi mitään, vaan se, että ei pöllähdä paskaa tuolta lattioilta. Tosta sitten tohon asti maalataan. Sitten kun se on taas renkaillaan, niin maalata loput konehuoneesta. Ei siinä muuta kuin värit pyssyy ja alkaa suihkii. Se olisi ruiskittu ja se saa jäädä siihen nyt yöksi kuivaan ja huomenna sitten nykästä saumakitit kaikkiin saumoihin. Sitten vähän noihin pyöränkaarien koteloihin niin röpömassaa ja katsoa nyt sitten vedänkö muuallekin semmoista saumakittimassaa. Ja sen jälkeen vie väri päälle, niin sehän alkaa olemaan sitten sitä myöten selvä. Noin, ei lähtenyt kamera äsken päälle, niin suihkuttelin jo ton röpömassan sinne ja tonne niinku tulee tommonen struktuuripinta. Ja tämän pitäisi olla oikeasti hyvää. Tämä oli 3 mm tavaraa. Näihin kohtiin sitten, mihinkä kivet suoraan lentää ja vesisuihku ja sun muuta, niin vähän paksumpi kerros. Ja loput sitten kardaanitunneliin. Eristää ääntäkin sitten vähän. Tämä on ihan siistin näköinen
pinta tulee tommoselle. Tommoselle. Tonnehan mä en paljon laittanut sillä lailla vaan, että sai vähän kuvioon. Kuvioon. Mutta muuten se olisi. Se saa siinä olla nyt tunnin verran ja sitten nykästä pintaväri päälle. Siitä tuli tommonen harmaa ja tästä autosta tulee ton aika samansävyinen hopee, niin tää sopii ihan hyvin tänne, akryyliväri. Se näissä tallimaalauksissa aina vähän on, kun ei meinaa nähdä mitään, kun sitä sumua tulee niin paljon, mutta kyllä se nyt ainakin ihan suht hyvältä näyttää. Ihan on jees. Tehdä sillä välin vähän noita alustan osia. Maalailla valmiiksi. Kasailla. Pois tuolta kärrystä. Se saa jäädä nyt sinne kuivuun ja katsoo sitten, että mitä seuraavaksi. Että se nyt ainakin viikon saisi siellä olla ennen kuin, kun ei pääse uunittaa, ennen kuin alkaa kasailemaan, että noi massat ja maalit kuivuu kunnolla. Mutta. Se jää sinne kuivuun ja mä lähden päivä unille. Tai ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Se on moro.